No niin, jos laitan offlinein senkin ja... se oli jossain Kalmarissa. Onko Kalmari täällä päin? Että eikä se ollut täällä. Oliko se Kuda vai Kalmari? Ei se nyt ainakaan Halmari olla. Miksi mä puhuin Kalmarista, kun se oli Halmari joka tappaaks? Hei, desertereitä, oottakaa! Saatte keksin, tulkaa tänne! Saatte kivan pienen seksin, ei seksin kun keksin. Perhana. En minä nyt vittu rupee millekään karvasilla miehen seksiä antamaan. Säätänä. Ollaanko me näitä vastaan? Ei me varmaan olla. Otetaan peshmistä tyyppejä. 4 tyyppiä. Paljonko mulla on rahaa? Ehkä 400. Hei kibi paha shifu! Nyt pitää jonnekin äkkiä kun raidaamassa joku raiska ja... Rahaa! Rahaa! Mennäänpä tänne puolelle. Maxi pjpjee. Pöllitään kaikki tuolta ja rahaa. April 17. Monaskohan päivä se on? Niinku viikossa. Joskus minä tiedän, midnight. Ei vittu, minä on katka yhä paska. No, tuon kun mä saan niinku... Jos mä saan 200 noilta Rodogelta rahaa, 200. Niin, hyvällä turilla mä saatan selvitäkin ihan plussien puolelta tässä, mutta jos ne ei enää rahaa, niin mä oon kuseessa. Elikkä mä en voi lyöttää, vittu. En voi luottaa Rodokeihin. Niin, perkele. Anjasta siitä striimistä vielä sen verran, että voitte ehdottaa pelejä, mitä mä sen striimiin laittaisin. Ei striimiin laittaisin. Mitä mä pelaisin striimissä? Mä mitään pelejä striimiin laita, jumalaa. Pussit on kiveksestä. Eikö kiveksestä on pussista? Eikö mitä? Plunder and Village. Mitä? Plunder and Raise this Village. Siellä meni muuten Elä! Ei voi pyhään kiveksen vittu raiskaaja. Hei! Päästäänkö mä karkuun näiltä? Ville veikkasi, että ei. Siinä on nimittäin ihan pieni armeija sinne vieressä. Nyt jos olisin ovella, käyttäisin hakseja, mutta kun... Ville veikkasi, että kukkaan teistä ei oikein hyväksy hakseja, niin mä en taida ehkä... Ehkä... Käyttää hakseja. Ai niin, no... Ruokakin olisi ihan... Tyylikästä, seksikästä täällä. Täällä päin oliiveja. Sikkaa. Makkaraa! Makkaraa! Jotain pashaa. Lisää pashaa. Vielä enemmän pashaa. Ja vitut. Kiveisen kissa vittu! Vittu juokse! Hei, ne jos mun peräs. Elikkä mä niinku raskasin niitten villa kaiken näistä tullu mun perä. What is this shit? What is this shit? Hyvä juttu on tissit, kivat. Kivat tissit on aina kivat. Mitä? Mut joo, nyt vois mennä jonnekin Halmariin vaikka. Miks mulla tulee ihan Jalmari mieleen jostain? Onko se edes Jalmari? Täällä se oli Jalmari Paavo Pesuperisestä, eiku sienestä. Anteeksi kauheasti minun kovaa kielen käyttöni. Aivan kamalaa, rupeaa hävettämään kun minä kirroilen niin kovasti koko ajan. Pitääkö minusta puhua sille? Voi kakka! Ihan kamala, ihan hirveetä! Tapoin jonkun, en mennä areenaan halunnut mennä, kun se on niin kamala se mies siellä, tuommoinen hirveän ruma ukko. Ihan kamala. Mennään Gucci Merchantille ja myyään näitä tavaroita meillä on täällä myytävänä. Otetaan vähän linejä, mitä ne onkaan ja raakaa silkkiä. Sitten jos meillä olisi vähän jotain myytäkin myytävänä, otetaan vaikka tuosta tuommoinen, niin me saadaan siltä vähän rahaa. Tonnin antoi minulle rahaa nuista. Tuolla vaan 600. Mitä mä nyt lopetin tuollaisen keken puhumisen ja mä menen myymään näille mäysteitä. Ei, en minä nyt... eikö mä saa sille 200? Kyllä. Horse. Ai niin, sulla oli vähän. Arms, hyi. Armor, hyi. Voimme sulla myö yhdensäkin tää paska. Kiitos. Kauheas. Nyt mennään eri kaupunkiin. Eri kaupunkiin tosiaan ja... Vähän lissee shaisee myyä. Mennään Tirimiin myymään shaisee. Paljonko mulla on oikein maksaa nämä tyypit? 500 kuukaudessa. Ja mulla on 58 tyyppejä ja mulla on melkein 4 000 rahaa. Muutaman kuukauden pystyy pitämään niitä. Semmoset 6 kuukautta näin villisti veikattuna. Voisi, että mä veikkasin väärin. Vittu.
No, väliköskin sille semmoset 8 kuukautta. Eikö viikkoa, näillä on viikkomaksu kives. No, viikot on aika pitkiä tässä pelissä, niin eikä sille mitään väliä. Ei hirveesti oo mitään tapahtunut tämä aikana nyt. Pitäisi ehkä käyttää hakseja ja teleporta euron perseeseen. Ei euron perseeseen, kun ei minnekään, ei saa käyttää hakseja. Hakset on rumia. Hirveätä kamaalia. Aimbotit päälle ja tapetan kaikki. Täh. Juuri näin. Haksa tai saahan bännit Steamissa. On ihanaa. Niin, ei. Semmosia ei tehdä harrasta. Ei harrasta yhtään semmosia. Nyt tekis mieli ihan semmosia... Tiedätkö ne juustopallot? Semmoset ihanat juustopallot. Nyt tekis niitä ihan vitusti mieli. Vähän limpparia päälle, niin kyllä läskistyy oikein nopeasti. Ihanasti mukavasti läskistyy. Niin kivasti. No ei, silloin... Tuleeko se minun pierru? Justis, minun viereen perään. Marketplace. Katsotaan, jos täällä olisi jotain rahaa Goods Merchantille. 800 antoi mulle tosta ja 1200. Oliko mulla jotain muuta vielä? 1400. Joo, annetaan tolle vähän alennusta. Anna vaan rahas mitä löytyis. Entäpä arms merchantti. Öljyä. Haideja. Sitten on 200. Suolaa. Ei mulla varmaan muuta. Vois vähän järjestellä tätä inventaariota. Fresh chicken. Miksi tuo näyttää tähän samalta kuin rotten chickeni? Tuommoinen ruskee möykky. Oikein onnellinen ruskee möykky. Mutta niin joo. Nyt mä niinku päätin, että mä en pätkäsi yhtään mitään. Minulla ei tunnu siltä, että mä pätkäsin yhtään mitään tästä pois. Että nähdään kaiken random paska, mitä mä teen. En mä kyllä jättänyt silloinkaan mitään, mutta kun kaiken travelaamisen helvettiin, mutta... eikä tätä hirveemmin... Mitä? Siis eikä sillä hirveemmin väliä, jos mä höpötän tässä välissä, kun mä juoksen jonnekin ihan randomiin paikka, vaikka mulla ei mitään päämäärä mennä juosta. Eli tää on ihan helvetin tylsä, mutta kun mä puhun kaikkea randomia, niin pysytty tällä katsomassa video kivasti, kun mä puhun kaikki turha paskaa, mitä ei tarvitse siis tietää, koska mä en kerro mitään informaatiota teille, että tavoite tästä random size, mitä te ei tarvitse kuunnellakaan, mutta jos te tykkäätte kuunnella tämä random size, niin se on hyvä juttu, koska random size on hauska. Mutta en tiedä sitten. Elää vaan käy minun kimppuun tämä tapausta. Hyvä. Et käy mun kimppuun. No en mä kyllä sua muutenkaan tappanut. Mä olisin kuollut nimittäin siellä. Hei, svaruja! Svadia rekruitteja! Svadia rekruit! Kimi! Ja... Pitu svadialaiset. Mulle tuli ihan ruottalaiset mieleen näistä svaduista. Ihan vammaisia. Ihan ruottalaisia. No ei, näillä on kyllä ihan hyviä ukkoja näillä svaruilla, mutta siis muuten ihan vammaisia. En tykkää. Jos haluaa kyllä pownata ihan kunnolla, niin silloin kannattaa mennä svaruin puolella, mutta... Minä yleensä... Kun Rodokeilla on crossbowmaneja ihan pituisen liikaa. Nää crossbowmit on ihan unelmia ja sitten nämä... Hei! Seksipato! Tänne! Sinne! Tänne! Tänne! No voi vitki vielä heitin meijänistä. Mitä? No, niin, mä sanon se, että jännä. Miks tuo... Niin, oliko mä jättää semmos? Niin, että kun näillä Rodokeilla on kaiken maailman crossbowmaneja ja sitten on... Rodokersantteja, jotka on ihan unelmia, mä rakastan niitä! No ei mä kyllä rakasta, kun nekin on karvaisia miehiä ja semmosia rumia. Missä niitä on? Mulla pitäisi olla ainakin yksi niitä. Missä? Siinä, 3. Katon... Ei kun onhan vitu hienoja. Seksikästä. Mutta en mä tiedä, minkä näköisiä ne sisältö, että on vitun karvaisia Harrison Fordeja siellä. Mitä? Just semmosia karvaisia Harrison Fordeja siellä, kun on Baywatch-ruumilla siellä. Ooh yeah! Hyppivät vetteen nuo armoiset päälle ja sitten hukkuu joku vitu krassi kräppi. Ei ku vittu, kuka se on? Hohoho, 500! Ei ku 300 lähti. Mä sain vielä enemmän rahaa Rodokilta. Seksikästä. Ja sain 4 kivasti, mukavasti. 4 Svadian romaania. Ei ku vittu, mitä ne on? Rekruittia. Svadian romaaneja, joo. Jännää. Mennään Ergelan kasleen ja mä aion mennä rebelliksi sitten ihan näin. By the way, Janishos. Mitä missä? Onko täällä kettä? Ei. En mä nyt sitten sinä haluan mennä. Hei, onko meidän omia? On. Ai niin. No nuohan on meidän omia. Kukas vittu tuo? Siinä on Rodokke ja siinä on Sparui. Kiva. Kiva kiitti. Moi, hei, bye. Mitä?
Niin, ja puhuin jostain paas. Eikä tälläkään ole kettä. Kai täällä nyt joku on. Jonkun läskipersin tällä on pakko olla. No, en minä nyt silloin halua puhua. Missä? Joku järkevä pitää olla, jos se meni jälkalaan. Eikö mä haluan käydä katsoa, onko täällä muuta kivoja juttuja. Missä on seuraava areena? Eikö champion? Ei champion, kun... tornamentti. Durguba. Kudainen Durguba. Missä on Durguba? Se kuulosti ihan näette. Aavikkoläski. No siellähän se. Aavikkoläskien seassa. Pitut mä sinne mennä, meillä on niitä vihollisia. Ollaan niitä vihollisia kivasti seksikkäästi. Ei ole yhtä seksikkäästi kyllä, mutta kivasti seksikkäästi. Kaksi. Nyt meillä pitäisi olla täys armeija kivasti. Paljonko se mä nyt maksaa? 570 pelejä. Eikä ne maksaa 320 jälleen. Nämä rodokit maksaa mulle taas lisää rahaa. Ei sinä, minä puhun sulle. Kivasti puhun sille. Niin. Minä kuulin, että sinä tappelit ja voitit Emir Muhnirin. Minä toivon sinulle iloa voitostasi. Haista vittu. Jaa, kiva. Olisit edes mulle antanut sen. Missä on King Ravetti? Jälkala, hyvä, sinnehän minä olen menossakin. Sinnehän minä olen menossakin kivasti mukavasti juoksemassa. Kato nyt lyllerän tälleen kivasti. Olisi paljon hienompi, että sinne kysyisi semmonen kunnon armeija sun perässä. Ne ei kyllä 64 miehen armeija kunnon armeija, mutta... Eikä sille nyt niin väliä oo. Pikku vikoi. Mitä? Missä? Hei, svaruja! Hei! Frenchin party! Sillä on vähemmän jätkiä kuin minulla, ootko sä nössä? Onko se miten nää jotkut on päässyt lordiksi, niillä on vähemmän jätkiä kuin mulla? Miksi minä pääsin lordiksi, mulla on 64 jätkässä, niin kuin enemmän kuin puolet enemmän kuin tolla jätkällä oli. Ja minä pääsin tänne lordiksi. Ja reilua! Eikö tässä pitänyt olla jonkunnäköinen kursorikki, että mä näen minne mä niin kuin ammun tai lyön? Niinku nytkin mä lyön. Pitch slap. Jaa, ja sit. I heard that you've attacked some... I find this work you've done. God damn it! I support myself. Haista vittu kuningas. Jaa. Mä you lost 30. Haista vittu. Niin missä? Talbar. Grunwalden Castle, se on aika lähellä. Jaa. No ei sit. Ois se voinut olla lähellä. No, kaikki voi aina erehtyä. Oliko silleen toi? Siellä olisi kivasti monta banditsia, voisi vähän tappaa niitä, mutta... Tästä jaksosta, partista, miksi ikinä sinä haluat sä sanoa, että tuleekin näköjään pelkkää... Minun random höpöttelyä ja juoksemista ympäriinsä. No, mikä sen parempaa? En tee mitään järkevää ja höpöttelee, jotta ei niin järkevää. Peruspäivä. Siinä olisi kivasti mountain banditteja. Siinä olisi tuo, minä voisin haastaa, se voisi olla rebelli, mutta sitten mä en saisi käsleä näiltä, kun... Näillä voi tehdä sille ovella, se katsopa, että... Tai siis katsoko haapateita on varmaan enemmänkin kuin yksi, siellä minä veikkasin villisti. Villisti seksikkästi, mitä en. Niin kuitenkin, että... Jos valtaat niinku... Jos valtaat linnan... Silloin kun oot näitten puolella, sä voit niinku antaa seko nuille, tai sanotaan, haistakaa vittua, mä otasin itelleni. Silloin sä oot nuille rebeli. Tai... Sitten sä, niinku jos olet rebeliksi siis. Nytkö se läskipää ei oo täällä? No et oo... Vittu tosis. Tsinkikkeli! Se taisi just juosta tossa minun ohi jotenkin villisti veikkasi. Tänne päin nyt juos joku. Vai juosko? Minne päin näin se on juoksemassa. Missä päin se on se käsle tuolla jossain? Käy vähän peluusassa. Oliko tässä oikea käsle? Grunwaldin käsle oli. Mennään peluusaan. Siellä pitäisi olla joku. Sitten mä voitin sille puhua, että puhua. Siltä kysyä jotain randomia. Onko sinulla lisäkives? Onko sulla niskassa näkkilei? Mitä? Noin. Go to the castle. Onko täällä kettä? Mutu tuo. Ei. No on kyllä hurjan täyttä. Tämäkin paikka. Yksi naakka siellä yksin vaan seisoskelle. Mies jättänyt